Hän oli jättiläinen, joka ulottui pilviin. Hän oli syntynyt vähäpätöisestä miehestä, joka söisi viisauden siemeniä. Rautaiset otteet ja ripaus hiekkaa oli hänen kupeillaan. Hän sai ensimmäisen kylpynsä sulatusuunissa ja hänen ensimmäinen henkäyksensä oli vihan suodattama. Hänen käsivartensa koskettivat pilviä, hänen karjuntansa vavisutti taivaita ja hänen hengityksensä järisytti maata. Hän aiheutti kauhua niissä, jotka asettuivat hänen tielleen ja jätti pelkkää hiljaisuutta jälkeensä.